oikein. Nyt ota irti. Oi just, that's it. Ota irti nyt se. Tuomas, ota irti. Oi, nyt tyrkkeellään. Aja se sinne ja heitä tontti. Oikeeta polvea sinne sen jalkaan. Ota irti vaan Tuomas. Ota irti vaan. Perssi sivulle ja pois sieltä. Tänne vasemmalle käänny vaan. Noin just. Ja sit irti. Tai viet alas. Ensin jos se irrottaa, niin lyö näillä. Kiipeä selkä. Kädet tarkasti vaan. Pää alas. Noin just. Vie alhaalla ne kylpäät leveelle, Tuomas. Sitten ei lähde yhtään mihinkään, kun pidätte kylpäät 2 leveelle. minuuttia jäljellä. Pidä siellä vaan nyt. 2 minuuttia jäljellä. Niin. Elä hosu! Väännä! Väännät sen paskaksi. Väännä. Stop! Halua Satu.